Ja seuraavaksi ajankohtaiset liikennetiedotteet. On ruuhka-aika Itäväylällä. Kaikki kehät ovat tukossa. Autoja on liikenteessä. Autoja menee keskustaan ja keskustasta poispäin. Jossain on ruuhkaa ja jossain ei. Lisäksi Espoontien... Nyt vaikuttaisi siltä, että supikoira on jäänyt orvoksi. Näin sitä joskus liikenteessä käy. Muistakaa käyttää heijastimia. Siinä oli liikennetiedotteet. Sää lupaa selkeää ja poutaista niin kuin aina. Plus 24 astetta ja 2 metriä sekunnissa pientä pohjoistuulta. Päivän pituus on 11 tuntia ja 29 minuuttia. Hienot nuo joutsenet. On ne huikeat eläimiä. Astuit sä madon päälle? Voi olla. Kello on 15.15. Mun nimi on Niina Rung ja seurassani on Alexander Eklund. Tänään puhutaan joulukiireistä ja ärsyttävistä tavoista. Onko sulla yhtäkään ärsyttävää tapaa? No ei kuule yhtäkään. Asia selvä. Sitten me puhutaan vaan mun ärsyttävistä tavoista heti tämän biisin jälkeen.